mun suunnitelmat tältä päivältä peruuntuu, joten nyt me joudun olemaan yksin kotona koko loppuillan. Niin mä päätin tehdä sitten ajonikuluksi videoon. Ja otsikosta varmaan huomasittekin. 10 randomia faktaa musta. 1. Mulla on 5 korvareikää. En mä tiedä, että voisiko se tätä sanoa edes miksikään jännäksi jutuksi, mutta tällä puolella on 2 ja tällä puolella on 3. Tällä puolella, missä mulla on 3 reikää, ne 2 muuta ei varmaan näy, mutta mulla on 6 millin venytys ja sitten mulla on rustokoru. 2. Mulla on arpi. Se on suuri ja mulla on käsikin likainen tosta, mutta mulla on arpi. Ja mun arpi on tullut joskus ala-asteella, 5. luokalla olikaan se, kun mä vähän innostuin pomppimaan trampoliinilla. 3. Mulla on yöraudat. Mä en käytä näitä koskaan, vaikka mun pitäis. Ja nää sattuu. 4. Niin kuin varmaan joistakin muistakin videoista on käynyt jo ilmi, niin mun lempparijuoma on Pepsi. Maksi. 5. Mä olisin oikeesti halunnut kouluun, mutta mä joudun pitää välivuoden. 6. Mä oon gamer. 7. Mä osaan soittaa ainakin 8 eri soitinta. Plus suutani. 9. 9. Älkää kertoko äitille. Mutta mä oon ihan hirveän laiska siivoamaan mun huonetta. 10. Mä pesen mun naaman aina vauvanpyllypyyhkeillä.